Arki on liian monelle tyly, arvaamaton. Nuoruudelta on kuihtunut tulevaisuus. Vanhempien luona asuminen puolittaa nuoren työmarkkinatuen. Osattomuus musertaa mielen. Unionissa nuorisomellakoiden pelko kihelmöi markkinavoimamiesten perseitä. Saatanan liituraidat! Tuntekaa vastuunne, älkää irtisanoko, älkää sulkeko tehtaita. Arkadianmäen torttuaivot, älkää uhratko jälleen uutta sukupolvea rakennemuutokselle. Työtön, työtäsi tarvitaan. Osaton, osallisuuttasi odotetaan. Syrjitty, sinua suudellaan, kun valta kuuluu kansalle.